sotilaita tulossa, mä kun Janne meni teistä ohi. I've got the visual. Kellä granaatti? Jaha, täällä on KK-auto. Sinne KK-sakettä. Moro vaan. Mitä näet teet? Oi vittu, niin onkin! Ai! Vittu, se oli tommonen sähköinen paska, voi vittu! Vittu kun hämääs! Älä vaan. Mulla on Mikonkaan kummakin maassa. Mitä? Okei. Okay. Eh. Joo, silitän niitä. Jep. Sinä ei am, bombier. Sinä ei am, bombier. Jams invades the island of Altis. Ming! Roadrake Koston. Ajoin sähkövispillä niin vitun täysi yhtä sotilasta päivää ampuminut. Koko rekka liikkuu! Drive a sissä, joka on tossa vitu bensatankilla. On pakko. Osuu. No niin, vitu pakko. Sitä lähti jätkät pihalle. Joo. Joo. Yks on downsa. Joo, räjähti kummatkin. Ei vittu! Noniin. Hei saatana. Tonight on gear. Jes, bensatankilla olen. Nyt loppu vittu. Nyt vittu äijä. Nyt ne kannattaa myös varoa siihen isoon rakennukseen. Kun on toi meidän jeeppi, niin sillä on takana äijä. Sen on oikealla puolella takana. Ah. Se on yks. Se on downs. Ai tuolla on yks. Onkin. Vittu hiljaa saatana. Please. Please. En mä nyt usko tuolla, mun mielestä tuolta on. No vittu, en minä tiedä sieltä. Ei siellä se on. Heitä naa. Jos on. No ei vittu ole. Mulla ois. Mä hoidan se, me tekee jotakin muut, mä tapaan se. Sounds trustworthy. Me tekee jotakin muuta. Don't worry about me, I'm gonna do something. Mä en yritä etsiä. Hornetti! Misä? Meni ilmaa täällä. Okei. Airfieldistä. Menee näköjään meidän HQ:ta kohti. Se on muuten... Se on Frogfootin, on ryssi. Se siis tekee hyökkäyksen tänne. Niin tekeekin muuta. No näköjään. Joo, tulee vaan. Tuleeko helikopter? Mä ammus. Ui saatana! Se on aatti, ei tarvi huolehtia. Ossui, räjähti helikopteri. Ei tarvi huolehtia, se on fine mikki. Ko se kuoli? Mä käyn katso. No mä ainakaan näe sillä kyttää. Mistä tuo lähti? Osuu, toinen helikopteri lähti. Eikä oli hyttinen. Kaksi helikopteria down. On se hengissä vielä. Siellä. Jonne. Kuka vittu tossa on? Missä vitussa oli? Missä oli lentokone? Se oli siellä. Lähtikö lentokone ilmaan? Frogfootti lähti peissiä katsoa, ammutti alas. Okei. Okay. Joo. Jos on spottattu, niin kertokaa heti. Meillä on vielä yksi fimi roketti. Säästä tuli koppereen. Joo, no mä ampuin jo kaksi alas. Joo. Kopperi. Hyttynä. Päivä. Kopper V. Lentotornin päällä MG, vittu, se on spawnon uudelleen. Ei vittu. Mulla on lakaa! Vittu, mä pystyn liikkuu. Tähtää suoraan tähän. Saanko me tästähän saa vaan?
Ei vittu, tää äijä hengittää niin vitu. On se joku vitu ideasta rangesta, niin ehkä saisikin. Kuoli. Jäi. Ja näköjään täällä on ihan vittu. Joo, täällä on ihan vituusti. Täällä, miksi sulla on? Mennä maahan. Tämä niin kävi niitä kohti. Joo, siellä on aika paljon. Tuolakin. Tuossa olisi mortari. Olisiko mä käyttää? Tässä, miksi on tässä, mikä tässä kontella oli ainakin? En tiedä, onko enää. On. Please, hengitä vitun äijä. Toka näillä jotenkin vitun Fedor, että saako tää antaa mitenkö pärjää. Mikä pingillä? Radio Toweri siinä lähistöllä. No niin. Yks down. Yes. Taas ammutti joku UAV alas. Okei. Okay. Oli tommonen rone. Saa talousa. Se on isossa talous. Tuo. Okei. Okay. Nyt tuo on vitun vaarallinen vaan mennä. Niin onkin. Siinä tallo on yrittäkää mennä. Excuse me, what the actual fuck are you doing in my house? Vittuu! Mene! Onko siellä pikkumökissä? Joo. Joo, pikkumökissä. Onko se elossa vielä? Yksi vielä on siellä. No vittu se. Ei vittu, se ei osu. Ai joo. Se heittää vaan rannaatteja sieltä. Ne on kaksi. Minä heitin sen rannaat. Emrappi takana! Saatana! Varo! Ei, siinä on tykkii. Eikö vittu, se on se... Se on se vittu sähkötykki. Mene vittu! Missä se menne? Räjähti. Ai, mamas. Oh fuck. Tuolla tulee porukka. Vittu, mä kärrään tää. Kattokaa teidän vihollisen. Mä menen tähän pikkumökkiin. Ei, sä oot fataal. Voi vittu. Nice. Voi perkele. Pikkumekki on clear. Mä menen tähän tätyhystystornin katsoa. Se iso talo, mikä siinä on. Siinä isossa talossa, siinä saattaa olla joku. Mä menen tähän satana KK. Nyt ammutaan vielä päätieltäkin. Joo, mä näen. Pääsenkö mä ketin Gunnar? Tyhjennettiinkö tää talo siinä kunnossa? Mä näen tuon yhden vihun tuolla. Missä hän on? Pingatko? Mä ammuin sen. Siellä on lissä. Soki. Joo, se ei vittää, mä näen sitä. Tos on tuo vitun torni ees. Siellä oli vain yksi tällä hetkellä. Kumpia, saakko nää vai mä? Mä en tiedä, mä ammuin sen kanssa. Kaatu, taas yksi. Yksi alkoi revvaa sinne. Märkätkö? No... Mitä vittua siinä tapahtuu? Mitä ne kompuroivat? Ne kuoli. Eikö vittu liukastunut banaani? Vielä on yksi. Sä tuolla. Et! No niin. Hyppäsikö alas?
No vittu, mä dismoottasin tosta vitun kookosta, juu. Tulko mä revvaa jo? Nice. Nice. Mä oon tulossa. Mä oon tulossa. Kyllä vammaisesti tehty, no okei. Mikä revva? Se on se vihreä rakennus. Rakennus? Mä oon kaksi. Niin siis siinä on se vitun militaari rakennus, mä saan ne molemmat. Aa niin joo joo joo. Niin siis se, niin joo kyllä kyllä. Perkeleen, saatanan. Vitun, saatanan, helvetin, saatanan. Ah, tuo on pikku. Harra kuvittelijat, NS. Uskovaiset. 10. Puhuvat pelkkää paskaa, perkele. Paskaa puhelimessa. Persen reikä aikaan. Tuo on arsenaali. Trukki tulee saatana suoraan kohti. Missä? Puhelimesta on tirsut kaikki. Mä vieläkään en ymmärrä, mitä se puhuu siinä. Se, sitä valitti, se vaan niinku, hän puhuu suunta puhtaaksi. Niin. Vähän niinku se suomalainen Gandalfi. Mutta oma tuu... Mutta ei osu tuohon saatanan ruohoon. Nois. Joo, ne tulee... Joo, joo, joo. Onko ne tulossa? Joo. Ah, se on tuossa se infarktortukki. Infart. Inshallah. Helvetti. Insalla! No niin. Onko nää katolla? Joo, mutta mä oon suojassa. Älä nyt relouda, vittu. No niin, lataahan pyssys, kun meikä vittu kuolee. Oh. Joo, ne kattoo kaiken, ei me voi piikata tästä. Me voi piikata. Ne tulee tohon meidän talon viereen. Kuka menee tuolla? Meitsi. Ai okei. Onko tässä ikkuna? Ei tässä ku katto. Mitä tästä yrittää tehdä? Moi! Hui vittu. Tää ampuu kuna omia. Mä ammun ite. Moi! Vittu tämä paska liikkuu ihan liikaa. Joo, älähän kuole si, saatana. 3 kertaa rinta. Noni. Hui saatana. Mä ampun vähän RPGllä. Ai, siis vittu, siis nää on vittu jotakin saatana master vituun snaippereita nämä kaikki. Hei, äijä sulle ei kypärää. Äijä kyllä, sä näet ihan vittu pulselle. Pulselle. Cardiac sensor deployed. Cardiac arrest. No sekin. Onko sulla first aidkin teennä? Mulla niin. 3. Onko nää patcha, mut mä en pysty juoksemaan? En. Nonni. Perpokopla connected. Joo. Tos. Nytkö riitti? Joo. Joo, nyt riitti. Mä saan aika hyvin niitä ammuttua sinne. No joo, hyvin ammut ainakin yhden siviili. Saisi tuli Leo, joka ampui raketilla. Niin tosiaan mehän saatiin tää Airbus. Etsillä. Eikä tullu vasta hyökkästä. Sitten ois vielä nuo pari paskaa tuolla. Mitä vittu? Tielerekka, toinen infantiturukki. Joo, mä patchaan itse. Vittu. Se on vittu tulee tähän just. Ammu raketti äkkiä. Ennen kuin ne pääsee pois siitä. Heitä! Poosa. Kuulkaa! Jaa. Ei vittu, loppupanokset. Äkkiä lattaa! Tain haus innoa, ei perin! Lattaa se vitun ase! Ei vitun! Siis tämä läski ei vittu juoksee! Saatana, no mä kyllä nakkasin niitä vittu granaatteja niin kuin oli ainakin joku 4. Vittu kun mäkin vittu heti heitin granaatteja, sitten kun ne tuli ulos, niin mä yksitellen ampuin niille siihen asti, kun loppupanokset lippaista. No hyvä, kun mä pumppasin yhden lippaan sinne, kun siis oli
Se oli niinku toisinpäin, että ne näkyy ne jätket sillä takana. Ne oli niinku suoraan mua kohti, ja dumppasi yhden lippaa sinne. Asch. Kasuaalisti. No, mitähän nää niinku revvat siinä? No en tiiä. Tutkitetaan maata. Onpa hienoa arkeologiaa saatu. Arkeologis be like. This is very interesting while touching the fucking dirt. Löyt. Toistaiseksi ruokalista. Mä en oo fani kalle tosta. No mitä helvet? Miksi? Mitä vittua? Eikö tuossa tempusta mä teen niinku tälleen? Mitä vittu? Mitä nää teet? Tää on kyllä hieno peli. Kato tätä vitun rekan perää. Mitä vittu nää jää tähän näin? Niin. Tää on kyllä hieno peli. Mitä se hyppäs? Kato! Miksu! Miksu, kato! Mä ammun sitä perseeseen! Ei nyt se toimi. Nytte, kato! Mitä? Se hyppäsi sitä rekaasta, kun mä ammun sitä perseeseen. Tota on kyllä hieno peli. Hei, helvetti. Oho! Joo. Mitä sä teet? Ampuin lippallisen tohon äijän naamaa, eikä se vaan vittu on tuossa. Joo vittu. Aha. Okei. Okay. Mitä sä nyt teet? Ammu tota kulliin, kun se oli down, niin se nousi ylös. Niin se kulli vai? No eikö tuo äijä? Se kulli nousi ylös. Uis, että se kulli nousi ylös. Interrogate. Mikä tää on sun syytä kaikki? Kaikki on sun syytä. Hyvä. Hyvä. No niin, USA plus yksi. Okei, kun mä päästiin niitä pois silleen, että no niin joo, menkää. Me ollaan vaan, me halutaan elää rauhassa ja sitten toinen vittu telo ottaa niitä. Itsepähän tekivät huonon päätöksen. Kyttinen. No? Voitko sä ostaa mulle Furry Shades of Gay 3 Steel Gayer? Mikä? Sanoppa uudesta. Furry Shades of Gay 3 Steel Gayer. Furry Shades of Grey. Gay. Mitä? Nyt on kyllä taas semmonen nimi tempasta, että huhku. Furry Shades of Gay 3. Sitten Still Gayer. Running low on ammo. Mikä mikä shifte, shifte. Joo, mä löysin. No, no ne. Ah, tuolla, okei. Okay. Meikä menee tonne kilometrin päähän. Joo, joo, heippa, mene sinne äkkiä. Joo, ennäks katto sun naamas. Ei, tuolla joku siviili kokoontuminen. Saisko ampua? No ne, intrusive thoughts. Kiipiä läski. Tehdään pingat sitä. Vittu kun panon shift T, piti panon shift space. I can smell you, Mikke. 3, 2, 4, 1, 5. Hei Hyttinen. No? Hei, onko sulla käsikranaattia? On vissi. No niin. Sillä oli käsikranaat. Herrat, oletteko te natseja? Ei olla. Me olemme iskutr... Hyvä. Hyvä! Kyllä. Ja minäkään lähden sinne syömään heidän meetwurstejaan. Joo, näin on.